pien korjaus. En tehnytkään äsken viimeistä videota, vaan teinpä tällaisen video, että tässä on tosiaan tämmönen niin sanottu rantatie, mitä pitkin pääsee myös keskustaan ja opistolle, mikä on tuolla puitten takana. Niin siinä on uimarantoja, niin kuin näkyy, niin sieltä on ihmisiä. Ihmisiä on lentistä pelaamassa ja aunit on ottamassa ja niin edelleen. Niin tämä rantatie on tosiaan, niin kuin näkyy, se on tällaista tämmönen pienmetsäinen tie. Ei tarvi aina kaupungin teitä pitkin mennä, jos ei halua, niin tää on niinku hyvä reittivaihtoehto tämä. Jepsistä. Helteistä on tosiaan nyt ja joo, kävin tässä S-Marketista. Ostin, onko se sitruunajäätelö? Sitruuna oli siinä, ja siinä, onko se kuorruttiin, oli vähän suklaata ja sen sellaista. Niin. Jeps, joo, mutta mä oon kohta tuolla koulua, että morjens! Elikkä joo, tässä on tällaista hienoa luontokuvaa. Minä siellä sitä tutkin. Jepsistä, joo. No mut joo, nyt luultavasti tämän päivän osalta päätän videoiden tekemisen tähän, että jatketaanpa harjoituksia taas.